ja Emppu. Älä taas puhu. Joo vittu mä oon väsynyt ja pärinöis. Niin, tänään erilaiset energiajuomat osa 5. Rockstar Endurance, joku soitti niin. Ja Mad Croc Green Apple. Joku soitti niin tää Rockstar jo avattiin. Mitä vittua? Mitä ei näy vittu? Vittu, siinä. Niin, vittu. Tölkki, 5/5. Paku. 3/5. Emppu, tölkki. 5/5. Maku. Hirveetä paskaa, älkää ostako. Vittu, arvosana. 0/5. Ei voi, pitää olla vähintään 1. No 1/5. Hirveetä paskaa. Niin, sitten päästäänkin Mad Crociin. Green Apple, tölkki, 4/5. Vitun rutku paljon. 3/5. Se on niinku kadulla tehty semmonen niinku... Niin, tolle pieni tagityyli. No, mä olisin voinut avata. Mä maistan ensin. Juu, ihan vitu sama. Anna sit siis mestarin maistaa. Haju, ihan mahtava. Vihreä omena. Vitu hyvää 5/5. Ihan haju. Pikkusen laimeeta vaan. Tää maistuu täältä joltain... Omenalta. Se on niinku omena. Vittu. Tää on kyllä Satanen 5/5. Ja maku on aivan helvetin hyvä. Kyllä, suosittaa. Helvetisti parempaa kuin tämä ura. Well, that's true. Vittu, haluuks se näkyy tässä videossa? Okei, näin sama. Tuolla toi yksi pinkkihousunen tyyppi maistaa vähän Mad Crocia. Kameran takana. Entäs Rockstar? Joo, se ei oikein tykännyt. Jumalauta vai nyt? Vittu, toi on ihan jees. Se on tää vittu menkkaa saa. Joo, no seuraava videosti moro. Moro. Sanokaa moro!